Terve vaan ja tervetuloa taas tänne joulu ASMR:n pariin. Mä oon monesti miettinyt, että mikä on se mun ristiriitainen suhtautuminen tähän twist-pussiin. Se ei nimittäin ole semmoinen pussi tai konvehti, mikä löytyisi tyypillisesti meidän joululistalta. Ja siinä on kieltämättä enemmän miinusta kuin plussaa, mutta silti se vetää minua selittämättömästi puoleen vuosi toisensa jälkeen. Ja nyt vihdoinkin ajattelin, että kyllä kuitenkin kerran elämässään se kannattaa ostaa, ja mikä parempi tekosyy kuin tehdä tämmöinen ihana video siihen. Miksi sitä nyt sanoisi, kaupan kylkiäisiksi. Samalla voidaan katsoa vähän tutustua twist-pussin historiaan. Googlettelemalla tätä twist-pussia käy ilmi, että twist-pussi on 1960-luvulta mukamas jo lähtöisin, mutta minkäköhänlainen sen sisältö olisi silloin ollut? Ja onko se oikeastaan mitenkään järkevää ostaa tällaista pussia, jos sisältö on valtaosin luoltaan työntävää? Minä vain koen sen niin vastustamattomaksi. Perin juurin vastustamattomaksi jo sen ajatuksen, että meillä olisi edes yksi pieni makoisa makeisyllätys käsiemme ulottuvuus. Varovainen. Tämä näyttää herkästi hajoavan. Nyt ihan silleen daböskiä yrittää. Ja nyt päästiin tavallaan siihen aukaisuaiheeseen. Ja ei vielä paljon kerro mitään siitä. Näyttää vähän epäilyttävältä tuolla sisällä, että jotenkin pahat huolet, niin kuin tää on marapuun joku juttu, niin meidän pitää ainakin katsoa sitä vähän lähemmin lautaselta. Mä en usko, että me voidaan jättää asiaa tähän. Ja mitäpä tämmöiset lautas ASMR:t olisivat ilman kunnon lautasta. Joten me tiputetaan se lautanen tuohon ja katsotaan sitten mitä se on syönyt. Tämä ei saa raastaa tuossa pöydällä liiaksi. Mä tiedän, että vaivun peruuttamattomasti masennukseen. Ei oikein meinaa nähäkään mitä tuolla oikein tapahtuu. Twist-pussin sisältö. Twist-pussin sisältö. Tullut lautaselle yksi, jonka mä voin ennakoiden tunnistaa, että minkä makuinen se tulee olemaan. Tän pussin paino on kuitenkin 300 grammaa, joten ei se ollutkaan ihan niin. Kyllä täältä näyttäisi tuleva aika monta kartikia. Aika monta kartikia. Voi nyt se pääs vähän vatkeamaan tuosta. On täällä kyllä aika paljon kartikia. Ollutkaan ihan niin. No se vähän kyllä kato. Me
en oikein tiedä, että okei, kyllä mä nyt ymmärrän tavallaan, miksi tää ei ole semmonen kauhean hyvä pussi, kun tuolla on tommonen Golden Toffee. Niin se on varmasti hampaille tosi paha. Ja mä olisin toivonut enemmän ehkä semmosia karkkeja, joita tunnistaa. Tää ei mun mielestä ole tunnistettavissa lainkaan. Ja mikäs tää on? Tommonen. Joku pitää kuitenkin testata kahvin kanssa, eihän tää mun mielestä tässä ei ole mitään järkeä, jos ehkä nämä on vähän niin kuin Werther's-originaalit, nämä vie hampaat mennessään, niin sen takia tämä ei ikinä ollut kovassa suosiossa. Ja miten mä oon niin kuin joskus kuvitellut, että täältä löytyisi muita tunnettuja, kuten Mars. Ja nyt täällä on vain Jappi. Mä olin varmaan vaan, ehkä se on sitten eri valmistaja, koska eikö Jappi ole vähän niin kuin kilpailija sille sitten? Ja vähän niinku. Se on nougat. Ja sitten tulee taas näitä hampaanpoistajamakeisia. Toffee chocolate twist. Twist banaani. Tää mua vähän kiinnostaa, koska tää tuntuu niinku kevyeltä. Kevyeltä tuossa sormenpäissä. Tää voisi olla aika hyvä ystävällinen juttu. Maistaa, joten viedäs toi tuota, viedäs toi tuo, pitäisikö meidän vähän niinku kerätä nää, joo, tähän tämmönen pieni, meillä on koko päivä aikaa leikkiä yhdessä, niin kerätään noi pois tosta. Tervetuloa makutestimme seuraavan osion pariin. Maku, banaani ja meillä on myös... Mikään suklaan maistelutuokio ei olisi täydellinen ilman herkullista kahvituokiota. Joskin kahvi on tässä vaiheessa jo menettänyt lämpimyytensä, mutta emme anna sen... lannistaa. Nyt alkaa maiskutteluosio tässä videolla. Oi ei, se on, maku on hyvä, mutta mä just inhoan tuota tuommoista luikahtavaa täytettä, mikä luikahtaa tuolta tolleen ulos. Se heti laskee näitä suklaan käytännöllisyyspisteitä, kun siellä on juoksevaa täytettä. Silloin et voi jyrsiä niin kuin jotain Fatseri suklaan palasta, niin sä et vaan voi. Jyrsiä sitä. Mutta maultaan toi on. Se poikkeaa vähän totutusta. Siinä on kuitenkin se semmoinen juokseva banaanitoffee täyte, että kyllä se mun mielestä. Se on mun mielestä jo hyvä makeinen.
Mä joudun vaan aina olemaan puolueellinen, koska mä toivon, että mun täytteeni on kiinteä, mutta ei semmonen niinku kova kiinteä toffee, mihin hampaat jäävät seisomaan pystyyn, vaan semmonen jotakin juoksettuneen ja rouhean ja kuohkean välimaastosta. Esimerkiksi hyviä esimerkkejä lähestulkoon täydelliselle täytteelle ovat Geisha-suklaan täytteet sekä Fazerina-suklaan täytteet. Tuolla tavalla muuten ajateltuna ehkä ne täytteet ovat harvinaisia, mutta me emme luovuta vielä. Palaamme nyt kohti Twist-pussia ja jatkamme matkaa tämän pussin filosofisiin syövereihin, jossa samalla mahdollisesti kykenemme myös oppimaan lisää itsestämme, jos luoja näin suo. Se on vähän kuin katsos peiliin, tai kun katsot hornaan, niin katsot myös Twist-pussin sisältöä. Sitten meiltä löytyy tämmöisiä kuutioita, mikä mun mielestä ehkä koostumukseltaan voisi tääkin vähän impliseerata, että tämä voisi olla, tiedätkö, semmoinen, mihin, ei kun mä pelkään nyt pahoin, että täällä on semmoinen pähkinä keskellä. Joten en tiedä, lähtisinkö tätäkään makustelemaan silleen surutta. Tää vähän vaikuttaa pahaenteiseltä karamellilta, vai mitä tuumaatte silleen. No ihan varma. Täytyykin tehdä tämmönen penkki-inventaari tässä samalla, niin tiedetään täsmälleen, että mikä niistä lähtee seuraavaksi testiin. Mä en tykkää kovista karkeista. Ja nyt tavallaan tässä rupeekin jo ymmärtämään sen, että miksi Twist-pussi onkin vähän semmonen oikeastaan aika salakavala karkkipussi, että mä tavallaan luulin ja odotin ja toivoin tältä enemmän. Koska nyt ollaan tavallaan jo katsottu nämä chocolatet, niin meillä on semmoinen aavistus, että ne on vähän niinku huonoja karkkeja. Joten me voidaan vähän niinku tosta ottaa ne pois. Ottaa ne tonne syrjään. Ja sitten tietysti jappi on ihan jees, mutta onko sekin vähän, se on ehkä vähän semmoinen, että se voisi olla semmoinen hyvä kahvin kanssa maistettava juttu, mutta en kuitenkaan pidätä hengitystä. Niitä jap-suklaita löytyy tämän pussin sisältä 4 kappaletta. Sitten oranssi, tämmönen, hei tää on varmasti sitten se, tää on varmaan sitten se pussin niin kuin kultainen hevonen, että tätä meidän pitäisi varmaan lähteä jo maistamaan. Pussin Nougat Crisp, suklaata. Meidän täytyy maistaa sitä seuraavaksi. Toivottakaa minulle onnea. I'm going in. Tervetuloa taas tänne suklaamaistelutuokion pariin ja minä olen tänään isäntänne Petri Ranta Hyvinkäältä, syntynyt 1981. Hyvää ja rauhallista joulua kaikille. Onko se varmasti nyt nauhoittamassa? Nyt maistetaan Nougat Crisp, johon oikeastaan laitan kaiken toivoni. Näyttää siltä, että tämä on kova toffeevoittoinen pussi, joten ehkäpä tämä on se mykerö karamelli, joka tekee tästä yhteisestä matkastamme. Sen arvoisen.
Huomaatteko, kuinka crispy kokemus se on? Jokin tässä marapuun valmistajien suklaassa. Minulle se on liian räikeän voimainen. Voiko näin edes sanoa? Butter feel. Tämmönen butter feeling tässä ainakin on. Mutta maku kahvin kanssa on kuitenkin lyömätön. Enhän minä voisi oikein... Minulla on niin monta miljoonaa kahvikupposta jo takana, että on vaikea silleen sanoa, että onko tämä niin kuin hyvä vai huono. Selkeästi toistaiseksi ehkä varmaan paras, koska tässä ei ole semmoista juoksettuneisuutta tuossa täytteessä, että sä voit tosiaan krunkslauttaa siitä pienen piitin ottamalla kahvihuikkaa päälle. Joten mä näkisin, että tämä ei ole ainakaan contestant. Tämä ei ole menossa juoksuun final runner up. Tämä ei ole niin kuin viimeinen kilpailija, joka kilpailee huonoimman karkin tittelistä tämän pussin sisällä. Mutta koska kanssakilpailijat eivät ole kovin kaksisia, meidän täytyy antaa tälle varovainen 3,5/5. Tietynlaisesta voimausta, voimaisuudesta vähän miinusta. Yhteinen matkamme on ollut kivikkoinen, mutta pääasia, että pääsimme tänne yhdessä. Sitten voidaankin kerätä täältä näitä tuttuja daimeja ja sinisiä toffee. Mikä se on? Toffee Golden. Vaikuttaa just silleen, että se sormituntuma on jo vähän semmoinen, että sä ajattelet, että tää on varmaan kovaa ja ikävä juttu hampaille. Mutta sitten päästään oikeastaan meidän grande finaaliin, että onko se tämä Twistin Eclair. Se vaikuttaa kans kovalta antihammaskaramellilta. Kerätään kaikki antihammaskaramellit pois. Ja kyllä nyt täytyy sanoa, että ehkä tämä onkin vähän niin kuin Fazerin parhaat, että mä olin muistanut väärin, että täällä olisi jotain kivoja, mutta mä luulen, että tämä kookoskarkki on se, mitä meidän täytyy maistaa viimeiseksi, sillä se on varmaan tämä kookoskarkki semmonen. Ollaanko me tuota kultaista? Mä kato, yritän sormillani karamel. Eli tämä twist karamel voi olla semmonen, missä on juoksettunut normaali toffee keskusta. Sen takia mä en uskalla oikein sitäkään lähteä kokeilemaan suorassa lähetyksessä. Ja crisp noukattimme todettiinkin jo varmaan tämän pussukkaisen mahtavimmaksi makeiseksi. Laitetaan sekin tonne noin komentosillalle. Sitten meillä on vähän tämmöinen designi. Vaikkakin se kävi jo ton alkuperäisen karsinnan läpi, niin mä luulen, että toi jää kans vielä tähän pöydälle, sillä se vaikuttaa, tää tuo erehdyttävästi mieleen savukeaskin pakkaussuunnittelun, joten ehkä ex-tupakoijana tämä juuri vetoaa minua sen takia. Ja tässäkin voisi olla semmoinen kossupullon vai minkä marsipaani etiketti. Jaa, niitä on vain kaksi, onks ne jotain superharvinaisia? Vai onko mä heittänyt lattialle? Twistin marsipaani. Jos niitä on vaan kaksi, niin sen täytyy olla se viimeinen karkki, mitä tänään maistetaan. Se ei voi olla mikään. Franskin nougat. Eli todellinen pussin kuriositeetti onkin siis. Miten voi olla, että violetti lakritsi on kanssa semmoinen
No tää tuntuu heti semmoselta hopeatoffeelta sormien välissä, että tää ei varmastikaan voi olla mikään, niinku, miksikä sitä sanois. Ei ole varmaan hyvä juttu tääkään, mutta laittaa sekin tonne pöydälle. Ja sitten banaanihan me käytiinkin jo juoksettumassa läpi. Se voidaan ottaa myös pois tuolta. Ja tää suklaakuutio, se on jossain määrin kiinnostava, koska se saattaa sisältää sen pähkinän vielä. Laitetaan sekin tuonne pöydälle. Ja niin tässä ne nyt on sitten ne karamellit, mistä mä tavallaan mä kiinnostuin eniten tästä, koska tää tuo mulle niin kuin jonkinlaisen alkoholipullon mieleen sillä, että mä luulen, että tää on nyt se kohtalokkain Twistin marsipaani, mitä lähdetään. Vaikka se varmaan tuo sen tanssivan pariskunnan, onko se Fatserilla vai millä, niin ehkä se on sitten semmoinen, niin me joudutaan kuitenkin pettymään. Joten me otetaan kaksi maistoon, silloin me ei välttämättä jouduta hulluna pettymään. Otetaankin kaksi karkkia maistoa vielä tässä. Tervetuloa Asmer-pariin. Suomi Asmer. Mustankissa paksu paska, mustankissa paksu paska. Mustankissa paksu paska. Mä en saanut omaksi jäätelöitä. Mä en saanut omaksi jäätelöitä. Tervetuloa Suomi Asmer-pariin. Mä en saanut omaksi jäätelöitä. Meidän viimeiset kilpailijamme tänään. Mä lupaan, että mä en näe mitään. Kumpi on kumpi? Tää on varmaan okei, sekoitetaan niitä. Siltikin tiedän, kumpi on kumpi. Kumpi teidän mielestä on kumpi? Missä mun kahvi on? Toivottavasti ei oteta huikkaa vahingossa kynttilästä. Ai niin, mut pitääkö avata suu? Ei kun silmät, että voi puhaltaa. Luotan siihen, että puhallus onnistuu sokkonakin. Please, anna puhalluksen onnistua. Joulun henki, kanna minut kauas täältä pois ja täytä sieluni ja silmäni taas iloisuudella ja itseluottamuksella. Oi, miten kuohkea. Niin, tää on se kookos. Joo. Mhm. Mä tavallaan fiilaan tätä. Se oli aika hyvä. Mä en kyllä kauheasti noista Bountyn kaltaisista, mutta kyllä se vaihtelun nimissä 3,5/5. Ja sitten meidän joulumme viimeinen makeinen. Toivon kaikille iloista joulumieltä. Ja mikä tärkeintä, vatsat täyteen ja hyviä yöunia ja toipumisia kivikkoisesta vuodesta.
Oi että. Joo. Okei. Okay. Tää olikin vähän viinainen. Se näyttikin siltä. Ihan niinku en uskalla sanoa, että mikä. Nyt mä avaan sormet. Mä avaan nyt. Siis tämähän on hyvä. Twist marsipaani. Joo, joo. Pieni viinanmaku. Pieni viinanmaku. Ja... Oikeesti. Näitä oli vaan kaksi siellä pussissa. Toi pitää kyllä tarkistaa, että voiko pitää paikkansa. Odottakaa hetkinen. Eihän tätä edes kehtaa syödä, kun tää on niin hyvää karkkia. Laitetaan tätä käärepaperi takaisin heille. Mä säästän tää erikoistapauksen. Vaikka ensi joulun twist marsipaani. Huhhuh. Viinan makuinen twist marsipaani. Oli kyllä koko joulun kohokohta sitten varmastikin. Laitetaan twist marsipaani tonne pöydälle. Noin. Saatoin jopa käärästä vahingossa sen twist-marsipaanin kookoskarkin sen kääreeseen, joten kyllä nyt täytyy sanoa, että tuli monta virhettäkin tehtyä, mutta en mä oikein usko, että se tänne mä sen vahingossa laitoin. Mutta se, mihin mä halusin nyt kiinnittää erityistä huomiota, tää on väkisin kääritty twist-marsipaani. Laitetaan se tonne. Voisin kiinnittää siihen erityistä huomiota, että miksi täällä on vain yksi valkoisen viettelevä viinanmakuinen twist marsipaani. Pitäisikö sen lukea tuolla jossain? Aivan uskomatonta. No niin. Ei siellä ole kuin kaksi twist marsipaania tämmöistä. Kato näitä. Nämä on jotenkin tosi... Tai että tämä oli ehkä eniten mun mieleen tästä koko pussukkaisesta. Eli potentiaalia tavallaan on. Mutta kyllä musta tuntuu, että mun muistot olivat vähän kullanneet sen, että mikä se oikein on. Että toi twistin marsipaani, se pitää kyllä... Jos olisit minun rakkaani, niin joutuisit kärsimään karun kohtaloa, sillä säästäisin juuri sinulle tämän twist marsipaani. Ja sitten joutuisit sanomaan hampaat ilmessä, että ihan hyvä, vaikka ei ole oikeasti, mutta mun mielestä se oli ihan hyvä. Tämä on kanssa takaisin kääritty, joten otetaan se kanssa syrjään tuolta. Ja... Nyt ei kyllä kehtaa enempää maistella. Täytyy sanoa, että twist marsipaani ja nougat crisp. Siinä on varmaan ne kaikkein mielenkiintoisimmat makeiset. Mutta noin muuten niin näytti olevan aika toffeekylläinen pussi, eli hampaat varokaa, jos tämän tuotteen ostatte. Joulun sisällön tuottajana arvioisin tämän pussukorniumin lopputulemaksi. Mä antaisin semmoista rauniomaiset 2/5, mutta se, mikä tavallaan vei mut sille villille ajomatkalle, läpi makujen villin lännen oli se yllätys, jonka vaalea viinanmakuinen marsipaani meille tuotti. Joten se makumatka ansaitsee jo yksissään 4/5, joka tiputtaa tämän pussin turvalliselle 3/5 arvosteluasteikolle. Ja sen lisäksi voimme antaa vielä bonusarvion hintalaatusuhteesta ehkä tämmöiselle varovaiselle maistelijalle tämä oli kyllä aika huono ostos, mutta videon kannalta täysin ensiluokkainen matka ja minulla oli ilo jakaa. Minulla on ollut ilo jakaa se teidän kanssanne, arvon katsojat. Joten videon kannalta 4/5, ostaisinko itse? Tuskinpa, 2/5, mutta ei muuta kuin antoisaa
joulua kaikille ja maistelkaa varovasti. Hyvää joulua. Lintukoto. Sähkölasku. Asumisessa Suomi.